tänään pelataan matopeliä. Mä vaan kerroin, jos te haluatte tällaisia pelivideoita tai jotakin pelivideoita, tilatkaa kanava ja tykätkää videosta. Mut mennään tän pelin pariin. Okei. Yritetään saada... Ei! Mä sain tän! Se ei ollut kauhean pitkä, mutta ei se haittaa. On poissa. Tuo piano. Siis mä sain sen. Mitä mä sain tämänkin? Jes, mä sain tämänkin. Mä sain tän! Mitä? Oliks tuo se kunkku? Ei. Hui, me lähellä pitää. Vois yrittää saada tuon. Mut ehkä ei. Missä on kunkku? Tuo. Voisiko kokeilla kunkku? Ei, mä kuolin. Joo, uudestaan. Mistä? Ei. Just. Heti. Voisiko käyttää tota? Ei ehkä. Mitä? Ei. Mä melkein osuin tuohon. Okei, tuolla päin on se kunkku. Onks tossa se kunkku? Ei oo. Tuo lehmä on kunkku. Lehmä. Just joo, lehmä. Mistä mä voisin saada yhden madon? Ei tosta. Ei, mä en halua jäädä ansaan. Tai tohon madon jumiin. Tää vois. Mä sain sen. Tällainen kasvu. Ei. Mitä mä oon saanut? Voi selvitä. Joo. Ei tota. Tuon pupuun jos kokeilla saada. Mä yritän päästä tällä videolla kunkuks. Niin, että voi tulla välille katkaista pätkiä tai sellaisia. Okei. Miten paljon? Miten iso tuo ees oli? Tää oli ihan valtavan kokoinen, mutta ei oo isompi kuin kunkku. Okei. Tuolla päin on kunkku taas. Ehkä nyt ei kannata kunkkuun. Nyt kannattaa tätä. Ei! Oikeesti mainos. Elvytä. Joo, seuraavan kerran kun tulee elvytä, mä en ota sitä. Mut miten mä oon kutosena? Nyt yritetään päästä kunkuks. Nyt mä sain sen. Nyt tää vois kokeilla. Tuli niin hyvä. Nyt mä sain sen, yes!
Mä oon 5 nyt. Tää kannattaa kokeilla. Senkin mä sain. Oh my god. Miks täällä on Among Us? Ei. Tuo on männyttelystä. Hei. Tätä tasoa mä voisin kokeilla. Joo, kokeilla. Okei, nyt me ollaan tässä. Anteeksi, jos tuli pikku pätkäisy. Mutta totta kannattaa vielä. Etsitään tollanen sähköjuttu. Ei! Kannattaaks mun uudestaan? Helvetti. Okei, ollaan taas. Ei mun tällaisen saa. Okei, missä on niitä sähköjuttuja? Tuossa. Nyt mun kannattaa kokeilla. Yes. Kannattaa tää. Tule. Yes, osuu. Nyt tällainenkin osuu. Otetaan toinen tällainen. Tuolla. Onko tääkin? Mitä? Äkkiä yritetään saada tää. Yes! Miten paljon näitä on? Ei, tossa on tuo tähti. Okei, nyt mun kannattaisi ihan muuten vaan kokeilla. Ei melkein osu. Yes! Mä oon 7. Mikä nyt tapahtuu? Mikä tuo neessä on? Mikä tuo aikamittari on? En mä tiedä. Okei. Ei! Okei. Joo, mä elvytän. Mä oon 5. Mulla on enää muutama tai aika paljon, että mä pääsen tohon 6. Nyt olisiko joku. Yes! Yes! Ei! Yes! Ei! Mä oon 1000. Nyt mä oon 4. Tuossa jo. Ei! Mun kannattaa elvyttää. Joo. Ei. Okei, nyt tulee paussi. Okei, nyt ollaan tässä. Okei. Tää kannattaa. Yes. Yes. Mun 2. Ei! Mä olin niin lähellä. Elvytetään tää. Ollaan taas tässä. Nyt on vähän vaikeeta. Ei, me ollaan tässä piiritetty. Mutta nyt me päästään tästä pois. Sähköjuttu! Yes! Kannattaa kukku saada. Mikä tää kukku? Jee, mun kukku! Varmaan jotkut yrittää mua nyt saada. Mutta joo. Joo, elvytetty nyt on. Ja mä oon kunkku. Yritetään saada vielä joku. Yes. Nyt tää saa. Yes. Miten paljon? Ai. Tää. Ei tätä tarvetta. Okei, me saatiin tollasen. Mä voin näyttää mun skinit. Oota. Tällaiset mulla ei ole joitakin vielä. Aika monta. Mutta video loppuu tähän. Jos te haluatte kivoja ja tällaisia hauskoja
pelivideoita, tilatkaa kanavaa ja tykätkää videosta. Moikka!